Jotkin asiat on melko selviä, ja yksi näistä asioista on se, että feministit eivät yleisesti ottaen pidä evoluutiopsykologiasta, ja toisaalta evoluutiopsykologit eivät yleensä pidä feminismistä. Tämä saa joskus vähän häiritseviä ulottuvuuksia. Muistetaan vaikka sitä, sosiobiologi Wilson kasteltiin tämmöisessä iskussa, jossa siis selkeästi ei enää keskusteltu, vaan heiteltiin vettä. Ja toisaalta myös Suomessa evoluutiopsykologia on ympäröinyt tämmöinen ilmapiiri, johon on liittynyt maineen lokaamista ja autorenkaiden särkemistä ja muuta vandalismia. Ja sitten toisaalta on aika tunnettu, että evoluutiopsykologian puolella kirjoitetaan usein kritiikkiä naistutkimusta kohtaan. Ja tietenkin myös naistutkimuksen puolesta vastataan tähän kritiikkiin. Tässä on tämmöinen hyvin voimakas keskustelukulttuuri, missä on nimenomaan semmoinen sävy, että nämä asiat taistelee keskenään. Tämä on itselleni vähän hämmentävä asia, koska mä oon tavallaan tullut toimeen sekä feministisen puolen että evoluutiopsykologisen puolen kanssa. Tavallaan siis siinä määrin, kun mä nyt oikeasti olen ilman debattia ja riitaa missään. Mutta suhteellisesti sanoen mä oon ollut kohtuu pienin konfliktein molemmissa piireissä hängäraundaamassa. Mä ei voi teknisesti pitää kauhean tiukan linjan evoluutiopsykologina tai feministinäkään oikein mitenkään, mutta ne on periaatteessa mun mielestä ihan kiinnostavia juttuja, joita on hyvä seurata. Nähdäkseni tämän perusaskeleen siihen, että miksi tämä konflikti ylipäätään on olemassa, löytyy tavallaan siitä, miten Jukka Hankamäki kuvaa tätä kiistakysymystä. Hankamäki hän disauttelee vähän molempia. Ja Hankamäen oma filosofia on fenomenologista, eli semmoista, mitä nyt en ihan hirveästi itse arvosta ja käytä, mutta tämä asetelma tietysti positioi hänet niin sanottua naturalismia vastaan hyvin vahvasti. Ja hän korostaa sitä, että esimerkiksi evoluutiopsykologit, kuten Tammisalo ja K. Niemelä, eivät tavallaan osu oikeaan, mikä on mun mielestä myöskin se, mikä on tavallaan aika selvää. Tämä on siis eri asia kuin se, että Tammisalo ja Niemelä kertoisivat epätosia asioita tieteestä, vaan se on tavallaan se, että he käyttää tosiasioita ja he kohdentaa ne tosiasiat johonkin, joka sitten ei tarkemmissa tarkasteluissa oikein vastaa sitä feministien ja naistutkijoiden omaa määritelmäavaruutta. Mutta Hankamäki korostaa myös samanaikaisesti, että feminismi on poliittista ja hän näkee, että feminismi on peräti vahvasti poliittista. Ja tämä on myöskin semmoinen asia, että tämä on mun mielestä tosi tärkeä huomio, ja kun sä tajuat tämän, niin voi olla, että sä et tavallaan kato feminismiä enää sen jälkeen ihan samalla tavalla, koska se on nykyään vähän semmoinen, että naistutkimus on soveltavaa feminismiä, mutta se on enemmänkin toisinpäin. Oma suhtautuminen on tavallaan se, että feminismi puhuu pääasiassa gender-sukupuolesta, mikä on eri asia, että se kiistää seks-sukupuolen olemassaolon. Kun taas naturalistit puhuvat seks-sukupuolesta, kuin se olisi tämä gender-sukupuoli. Ja tavallaan tässä tulee se ongelma, että kun feminismi puhuu siitä gender-sukupuolesta, ja se näkyy ihan niissä määritelmissä nimissä myöten, ja se on hyvin, hyvin vakioisesti määritelty, ja se on hyvin, hyvin perinteinen juttu, joku voisi sanoa, että se on jopa arkaista materiaalia, niin tietysti on vähän inhottavaa, että se kritiikki ei tavallaan kohdistu siihen. Ja tietenkin, koska tämä gender on sosiaalinen, niin se ottaa kantaa esimerkiksi siihen, miten politiikka ja yhteiskunta vaikuttaa siihen, miten naiset saa käyttäytyä ja voi käyttäytyä. Ja tällöin tietysti se on niin kuin neutraaleimmillaankin politiikan tutkimista ja kannanottoa siihen, miten se politiikka vaikuttaa, mutta yleensä se on oikotie siihen, että se on hyvinkin poliittista. Ja joskus tämä poliittisuus voi olla ihan tarkoituksellistakin, mikä on tavallaan tämän videon pointti. Ja tämän ulkopuolella sitten biologinen sukupuoliero voidaan nähdä ruumiillisena tosiasiana, jossa on sitten biologialle tyypillisesti paljon poikkeamia, jotka tekee asioista tilastollisia, joka tarkoittaa sitä, että se ei ole teknisesti ottaen binäärinen sukupuoli. Joka taas ei tarkoita sitä, että sukupuoli ei olisi jotenkin objektiivinen asia ja siinä ei olisi objektiivista sisältöä. Ja tämä näkyy jopa siinä, että jopa feministithän puhuu tosi monesti siitä, että miten esimerkiksi tässä transsukupuolisuudessa on aivokemiallisia ulottuvuuksia, mitkä tavallaan tekee siitä enemmän kuin vain mielipiteen. Ja tämä on tavallaan se juttu, mihin mä palaan kohta, että miksi he hyväksyvät tällaiset faktat, koska tämä on tavallaan huomio itsessään.
korostan tähän väliin kuitenkin ensin vähän sitä, että esimerkiksi pituuden ja älykkyysosamäärän kohdallahan me ollaan totuttu siihen, että objektiivisuus ei tarkoita dikotomisuutta. Eli se vaan niin kuin on silleen, että jos siinä on se jakauma, niin siinä on se jakauma ja se jakauma on se, mikä on se tosiasia. Ja sukupuolen kohdalla vaan sitten jostain syystä tavataan nähdä, että sukupuoli on vaan nainen tai mies. Ja ilmeisesti se tehdään aika poliittisin syyn. Ja se näkyy siinä, että kukaan ei oikeastaan myönnä harvinaisia, mutta olemassa olevia poikkeustiloja. Mutta nämä leimataan luonnonoikun lokeroon. Ikään kuin ne tällä nimeämisellä muuttuisi jotenkin ei-olemassa oleviksi ja niiden käsittely ei-tieteelliseksi. On niin kuin tyhmää ja epätieteellistä sanoa, että ne, ei, että ne niin kuin olisi joku olemassa oleva asia, joka lillisi sen selkeästi määritellyn nais- ja mieskategorian ulkopuolella. Mutta se, että nämä määrittelee jostakin luonnonoikuksi, niin se ei ole fakta. Se on fakta, jonka päälle liimataan eettinen ja normatiivinen leima. Ja tähän sitten liitetään asenne, ja tämä asenne usein tarkoittaa poliittista suhtautumista siihen, pitääkö näille ihmisille esimerkiksi antaa ihmisoikeuksia. Ja tämä prosessi ei ole enää missään vaiheessa tiedettä millään logiikalla. Se on korkeintaan hyvin perustellun etiikan soveltamista tosiasioilla. Voi olla, että se ei ole sitäkään. Ja tämä on mun mielestä se perusaskel, joka usein keskustelussa jätetään ottamatta, ja mun mielestä se on tosi oleellinen, koska se on kenties se oleellisin juttu feminismiin. Sillä jos katsoo feministien juttuja ja keskustelee heidän kanssaan, niin kuin munkin kanssa on tullut, niin sieltä tulee aika helposti semmoinen vahva kokemus siitä, miten feministit toisaalta olisi niin kuin jotenkin relativistisia ja kokemuskeskeisiä. Mutta sitten toisaalta he on tavallaan semmoisia, että he ottaa niin kuin tieteelliset tutkimukset hyvinkin faktoina. Ja tästä usein seuraa semmoinen, että feministien kuunnellessa tulee semmoinen ajatus, että nyt heidän keskustelunsa on tosi sisäisesti jännitteistä. Ja ellei peräti ihan suoraan ristiriitasta. Jos ruvetaan valottaa vähän, että mistä tällainen tunnelma saattaa syntyä, niin esimerkiksi tämmöinen, että mulle tuli semmoinen kommentoja, joka tiedotti, että hänen mielestään feministi oli sisäisesti ristiriitainen, koska hän toisaalla korostaa sitä, että ei saa ihmisiä niin kuin normatisoida jonkun tämmöisen ihmisluonnon kautta. Ja sitten tämmöinen, hän ei hyväksy tämmöistä tieteellistä lähestymistä, joka luo ihmisluontoa. Mutta sitten toisessa kontekstissa hän saattaa ihan suoraan selittää, että patriarkaatti olisi jotenkin empiirisesti todistettu tosiasia, ja miten myös esimerkiksi rasismin on todistettu olevan semmoista, että sitä on meillä kaikissa kenties jopa alitajuisena ja kenties jopa geneettisenä juurtuneena syvään mieleen meihin jokaisen. Eli ihmisissä on havaittu objektiivisesti, että niissä on rasistista käyttäytymistä. Samaa tunnetta saattaa saada, kun mä oon jutellut yhden tämmöisen feministisen antikvariaattorin kanssa, ja hänhän dissaa evoluutiopsykologiaa, mutta samanaikaisesti hän pitää evoluutiosta ja psykologiasta. Ja tässä on semmoinen asia, että hän vaikuttaa melkein enemmän vihaavan evoluutiopsykologian nimenä, kuin edes evoluutiopsykologian sisällä tehtyjä kaikkia tutkimuksia. Ja tässä on tavallaan semmoinen tausta, että hän näkee, että evoluutiopsykologia on tämmöinen sateenvarjo-nimitys, joka on sitten semmoinen, että se elää suurimmat osaksi internetissä tavallaan. Se voima evoluutiopsykologiaan ei tule siitä tieteen puolesta, vaan se on enemmän sitä, mitä ne internet-ihmiset väittää evoluutiopsykologian olevan. Ja sitten toisaalta myöskin yliopiston puolella siihen evoluutiopsykologiaan liittyy vähän tämmöinen naistutkimuksen tyylinen asenne, missä ollaan todistamassa tiettyjä asioita ja niillä ollaan sitten sanomassa tiettyjä asioita yhteiskunnasta. Ja näin ollen hän näkee, että evoluutiopsykologiseen tutkimukseen liittyy tämmöinen poliittinen puoli, jossa sitten on vaihtelevan tasosta tiedettä ja se tukee tiettyä agendaa. Ja hän näkee, että jos evoluutiopsykologian sisällä tehdään hyvää tiedettä, niin se voidaan siirtää suoraan psykologian puolelle tai suoraan evoluutiotutkimuksen puolelle. Hän näkee vähän senkin sitten, että ne on vahvempia ja jotenkin voimakkaampia koulukuntia tavallaan, niin niihin siirtyminen olisi sitten fiksu juttu. Tämä on tämä tämmöinen logiikka, jolla tavallaan voitaisiin oikeuttaa muuten se, että teologiaa ei olisi enää yliopistossa, koska kaikki asiallinen tutkimus, mitä tehdään teologian puolella, niin se voidaan siirtää johonkin muuhun. Että se, jopa ne klassiset jumalatodistukset voidaan siirtää niin kuin logiikan puolelle, ja sitten ne on just sitä historian tutkimusta ja jotain tämmöistä vastaavaa, mikä on niin kuin arkeologiaa ja muuta vastaavaa, ne saadaan yhdistettyä sinne. Ja sitten kun nämä poistetaan, niin sit
se on vain hörhöttelyä, se loppu. Mikä ei tarkoita sitä, että teologia on hörhöttelyä, vaan se, että kun teologiassa poistetaan kaikki järkevä, niin se on hörhöttelyä, mikä tietysti koskee ihan kaikkea muutakin. Tosiaan ei ole tavatonta törmätä semmoisiin feministeihin, jotka toisaalta selittää, miten ihmistä ei pidä lokeroida, mutta sitten jokaisen keskustelun jälkeen voivat sitten tunnustaa esimerkiksi, että heidän on helppo uskoa, että juuri minä olen jotenkin biologisesti virittynyt katsomaan niin kuin vähäpukeisia naisia ja reagoimaan tisseihin. Ja tähän sitten perään tulee kyllä yleensä keskustelua kulttuurista. Esimerkiksi siitä, että jos meidän kulttuurissa olisi normaalimpaa kulkea vähemmin vaatteen, niin todennäköisesti mä en reagoisi niin voimakkaasti, että jos olisi joku tämmöinen toinen kulttuuri, missä puseroa ei käytettäisi yhtä paljon niin kuin maantieteellisistä tai kulttuurisista syistä, niin mä en sitten reagoisi niihin yhtä voimakkaasti. Mikä kertoo sitten just se, että mun biologinen virittäytyminen on biologinen virittäytyminen, joka vaatii tietyn kulttuuriympäristön. Ja tavallaan jos me halutaan korjata käytöstä, niin me voidaan tämän biologian ja biologisen pohjavireen olemassaolosta riippumatta silti tehdä muutoksia yhteiskuntaan niin, että tietyt reaktiotavat katoavat, ja meidän pitää vaan keskustella, että onko tämä hyvä muutos vai huono muutos, että kumpi on sitten parempi ja pahempi. Mutta ei ole tavallaan ihme, että syntyy semmoinen vaikutelma, jossa tämmöinen intersektionalistinen feministiskene on jotain, jonka parissa tapahtuu tosi paljon valikoivaa vetoamista tieteeseen, eli toisaalla ollaan hirveästi silleen, että naturalismi on kakkaa, ja sitten toisaalta silleen, jos mikä tahansa tukee sitä omaa näkemystä, niin luonnontiede on todistanut. Mikä on tämmöinen asenne, mikä ainakin itselleni tuo mieleen tämän intelligent design-liikkeen ja kreationismi, jossa on tosiaan hirmu voimakas kene ollut just siihen, että etenkin intelligent designin kohdalla oli paljon semmoista relativistista argumentaatiota, missä puhuttiin just siitä, että miten maailmankuvallisuutta ei voida kiertää, miten maailmankuvallisuutta ei voida kiertää. Ja nämä argumentit oli ihan suoraan relativistisia, ja jos ne ei tunnusta, että ne on relativistisia, niin sitten ne on tyhmiä eikä tiedä, mitä relativismi on. Siihen ei ole enää vaihtoehtoja, ne puhuu sitä maailmankuvallisuus, eri taustaoletukset, samat havainnot, eri tulkinnat, juttuja, jotka on niin ihan puhasta ja klassista relativismia. Ja sitten toisaalta samanaikaisesti, jos jokin tutkimus oli heidän mielestään heidän näkemyksensä puolella, niin sitten se ei ollut mikään mielipidekysymys, vaan se oli empiirinen fakta. Ja tämmöinen asenne tietenkin sitten ärsyttää, jos siihen törmää feministeissäkin. Tämä tosiaan mukailee sitä kaavaa, joka on tuttu tässä evoluutiokritiikissä, eli ideana on tavallaan se, että syntyy tämmöinen tilannekohtainen mittari, jossa vastapuolen teorioita moititaan säätämällä epistemologia semmoiselle vaihteelle, jossa vaaditaan vastapuolelta lopullista tietoa, jota sitten ei tietysti voida saavuttaa, ja sitten tähän liittyviä episteemisiä ongelmia heitetään, jotka on sinänsä teknisesti tosiasia. Ja tätä kautta sitten kohdistetaan tämä torjunta esimerkiksi erilaisiin teorioihin, jotka mallintaa, että pojat on poikia. Samalla nämä ihmiset sitten hyväksyy, että ihmiset on tutkimusten mukaan rasisteja, vaikka ne sanoisivat ääneen, että en ole rasisti, koska se näkyy niissä niiden käytöksissä ja reaktiotavoissa, aivotutkimuksessa ja muuta vastaavaa. Ja tällöin tulee tämmöinen huonon itseymmärryksen sävy siihen, jossa sanot, että en ole rasisti. Näissä on selkeästi tämmöinen erilainen suhde sekä tutkimuksen lopputulokseen että siihen, että mitä sen varalta voidaan päätellä. Ja tämä on mun mielestä se avainkysymys. Eli tavallaan kun nämä rupeaa vastustamaan sitä pojat on poikia, niin siellä on usein se, että koska tämä on biologista, niin sitten tämä on normaalia, että miehet tekee näin ja sitten se on hyväksyttävää käytöstä. Ja tavallaan se on tämä ulottuvuus, mitä vastaan mennään. Eli tästä luonnontilasta päätellään, että asia on oikein. Kun taas tässä rasisminäkemyksessä selkeästi on se, että se rasismi on inhottava löytö, koska joku voi sanoa, että on normaali olla rasisti, mutta he vääntääkin tämän sitten siihen, että sitä luonnontilasta täytyy sitten niin kuin vapautua ja se pitää huomioida, joka on sitten sitä, että me voidaan tehdä erinäköisiä kulttuurisia säätöjä, joilla me hillitään sitä, että nämä luontaiset impulssit rasismiin ei sitten vaan niin kuin paisu ja tuota ongelmia. Tässä voisi tietysti sitten katsoa muutamia yleisiä syitä, miksi jotkin asiat voi vaikuttaa ristiriitaisilta. Ja yksi on yksinkertaisesti se, että ne vaikuttaa ristiriitaisilta, koska ne on ristiriitaisia. Eli jotkut vaan tserrypikkaa on maailmankuva ja sitä tuetaan keinolla millä hyvänsä. Ja helpoin tapa siihen on se, että sä torjut kaiken, mistä sä oot erimielinen ja sä hyväksyt kaiken, mikä on samaa mieltä kuin sinä. Ja tämä tapahtuu helpoiten silleen, että koska tieteen filosofia tai koska tiede. Ja sitten tavallaan sä voit käyttää tunnettuja epistemologisia ongelmia siihen, että sä voit torjua minkä tahansa faktan, joka on sulle epämieluisa, ja sä voit unohtaa nämä täsmälleen samat tieteen filosofiset haasteet sun oman
näkemyksen kohdalla. Itse olen suoraan sanoen katsonut tämän silleen, että tämmöinen se tiede ei voi saavuttaa lopullista tietoa kontekstin sillä, että se on ihan turha juttu keskustella, koska no, ne ongelmat koskee ihan kaikkea, missä on induktioita. Ne se ei ole mikään erotuskriteeri, jossa teoria tai maailmankuva A pärjää paremmin kuin maailmankuva B. Ne kertoo jonkun tosiasian, joka kuvaa kaikkea. Ja mä oon silleen, että jos me ei voida saavuttaa lopullista totuutta, niin ei se silti tarkoita sitä, että mikä tahansa asia voi olla järkevää tai mahdollista tai hyvin perusteltua, jolloin on katsottava, mikä on parempaa kuin toinen, jolloin ainut, mikä on kiinnostavaa, on diagnostinen kriteeri, joka siis tarkoittaa sitä, että on joku semmoinen tieteen filosofinen konsepti, kuten vaikka, että onko hedelmällinen tutkimusohjelma tai onko se falsifioitavissa tai jotain muuta vastaavaa, josta syntyy ero näiden teorioiden välillä. Eli meillä on tieteen filosofinen haaste, josta toinen teoria selviää ja toinen teoria ei selviä. Ja vasta kun meillä on sama testi, jolla testataan molempia teorioita samanaikaisesti ja toinen pärjää niissä, ja vasta siinä vaiheessa se on relevanttia keskustelua, koska se punnitsee, että kumpi nyt on fiksumpi juttu, kun se toinen taas ei ole. Ja tämähän on tosi kiinnostava asia, koska kun me katsotaan tätä intelligent designia, niin sieltä löytyy hyvin normaali reaktiivinen normi. I am not taking that bait. Eli esimerkiksi kun mä olen perustellut, että miksi evoluutioteoriassa on montakin falsifiointikriteeriä, josta puolimatka tunnustaa monia, koska väittää, että se ja se havainto kumoaa evoluutioteorian. Ja sitten taas hän toisella kädellä ei ole antanut ainuttakaan falsifiointikriteeri, jolla me voidaan falsifioida älykäs suunnittelija. Niin hän reagoi tähän, että falsifikationismi ja falsifiointikriteeri on vain naturalistien sisäinen peli. Eli tavallaan hän heittää sen mittarin ikkunasta, vaikka itse asiassa ei falsifioinnissa ole mitään naturalismin ydintä. Se on näkemys, jossa falsifioidaan asioita, eikä falsifiointi vaadi sitä, että se olisi aliluonnollinen. Jos meillä on esimerkiksi väite, että rukous parantaa ihmisiä, niin me voidaan tehdä kaksi ryhmää, jossa toisen puolesta rukoillaan ja toisen puolesta ei rukoilla, ja katsotaan, että paraneeko useammin siinä rukoiltujen ryhmässä. Ja jos ei, niin kyllä se aika lailla falsifioituu. Ja siinä vaiheessa, jos on kyllä, niin me voidaan miettiä, että onko siinä psykologiset vai yliluonnolliset syyt. Mutta selkeästi se voidaan falsifioida. Ja tämä tässä tavallaan just korostaakin sitä, että yliluonnolliset asiat ja jopa uskonnolliset asiat voisi olla falsifioitavissa, jolloin kysymys ei ole naturalismista, vaan siitä, että miksi älykäs suunnittelija on sen luonteinen konsepti, että sitä ei voi falsifioida toisin kuin esimerkiksi makroevoluutiota. Ja nämä kertoo laadusta, ja tämä on mun mielestä yksi tärkeimmistä jutuista, kun me mietitään, että mitkä on järkeviä ja mitkä taas ei ole. Toinen syy, miksi feminismi voi vaikuttaa ristiriitaiselta, on itse asiassa se, että feministi on muuttanut mieltään jostain asiasta. Eli ihmiset itse asiassa korjaa mielipiteitään silloin tällöin. Ja jos ihminen muuttaa mielipidettään, niin se voi näyttää aikajanalla ristiriitaiselta, koska hän on aikaisemmin ollut nyt selkeästi eri mieltä kuin nyt hän on. Toisaalta joku voi myös leikitellä ajatuksilla, ja ainakin esimerkiksi mun oman blogin sisältö on taatusti sisäisesti ristiriitainen videosta toiseen, koska mun koko idea ei ole esitellä omia ajatuksia ja tuottaa mitään koherenttia teoriaa kaikesta ja esitellä sitä. Sen sijaan mun ideani on tuottaa juttuja, jossa on sen yhden vlogauksen kokoinen sisäinen logiikka. Ja sitten niissä se sisäinen logiikka voi olla jopa se, että se video esittelee jonkun tämmöisen järkevän konseptin. Ja sitten se video on rakennettu sillä lailla, että se metarakenteena kaatuu itse omien esittelemiensä periaatteiden mukaisesti. Eli joskus fiksu ihminen voi huomata, että mä esittelen videossa konseptin, joka tavallaan kumoo sen mun koko videon perusargumentin. Eli se video saattaa vaikuttaa fiksulta ja se käsittelee fiksua asiaa. Jos huomaa, että kun sä katot sitä, mitä se fiksu asia sanoo, niin se sanoo, että se video ei olekaan niin fiksu, kun se vaikuttaa. Mä nautin tämmöisistä hirveästi, jotenka tällaisessa ilmapiirissä luonnollisesti syntyy rationaalista ja loogisia rakenteita käsittelevää aineistoa, joka vaikuttaa taatusti sisäisesti ristiriitaiselta videosta toiseen. Mutta no, rehellisesti sanoen mä en usko, että tämä mielipiteen muutos ja leikittely on kauhean yleistä näissä feministipuolissa. Ja siksi mä korostankin vielä yhtä asiaa, joka saattaa selittää, miksi kannanotot voi olla ristiriitaisen olosia. Intersektionalismi on muuten siitä hauska termi, että se esiintyy netissä lähinnä
intersektionalismin kritiikkinä nykyisin varsinkin suomeksi. Eli kun katsoo Googlesta, että intersektionalismi, niin näkee ihan hirveästi intersektionalismin kritiikkiä, mutta aika harva feministi itse esittelee ja tuputtaa sitä, mikä kertoo siitä, että näillä ihmisillä on tosi voimakas tarve kirjoittaa intersektionalismin kritiikkiä suhteessa siihen, miten vähän sitä intersektionalismia itse asiassa puolustetaan tai tuutataan kurkusta. Ja tästä syntyy vähän semmoinen tunnelma, että kun tämän huomaa ja sen jälkeen lukee niitä kritiikkejä ja huomaa, että aika moni niistä sanoo, että intersektionalismi on viime vuosina toistettu paljon, niin se itse asiassa näyttää enemmän siltä, että intersektionalismista ovat puhuneet sen kriitikot aika kovalla innolla viime vuosina, ja he luulee, että tämä heidän oma metelöintinsä tarkoittaa, että intersektionalismi on pinnalla. Tämä on vähän tällainen saatananpalvontahype, mikä oli 90-luvulla, että uskovaiset näki, että saatananpalvonta oli jotenkin hip-hip ja huraa ja tosi muodissa, mutta sitten oikeasti ne lähinnä niin kuin liitti sitä roolipelaamiseen ihan kaikkeen, joten ei ihme, että ne näki sitä peikkoa ihan joka paikassa, mutta se oli enemmän heidän korvien välissä. Ja tämä on jossain määrin kuvaava piirre koko asiasta. Kaikki aina sanoo, että feministit käännyttää tai tuuttaa tai jotenkin tosi aggressiivisia. Mutta sitten oikeasti niillä on lähinnä suljettuja ryhmiä, joissa on metin hemmetin dogmaattinen tunnelma. Et esimerkiksi rento feminismiryhmä, se on kyllä niin, kuin niin nimensä antiteesi sisällöstä, että ei mitään rajaa. Et siellä ei kyllä niin kuin ole rentoa yhtään mikään. Sieltä tulee fudutkin niin kuin väärästä kommentista ja kaikkea. Ihan käsittämätöntä, että siellä ei pysty käymään tavallaan eri mieltä olevaa keskustelua lainkaan. Tietysti heille semmoinen voidaan suoda, mutta tämä niin kuin korostaa sitä, että se ongelma ei tavallaan ole liika intersektionalismin tuuttaaminen, vaan ehkä enemmän tämmöinen kaikukammiossa elely. Toinen huomattava asia on se, että monet naiset ja periaatteessa monet feministitkin on korostanut, että tämä uusi intersektionalistinen feminismi ei ole hyvä asia. Ja tämä on tosi hyvä tiedostaa, koska feminismi esitetään usein jonain monoliittina, joka voidaan yksiselitteisesti määritellä, että nämä feministit on tällaisia. Ja sitten se mahtuu yhteen lauseeseen, se koko se kaikkien feministien kuvaus. Ja tämä on tosi erikoinen, koska yleensähän ne on lyhyitä yksiselitteisiä ja hyvin määriteltyjä nämä lauseet. Että ne one-linerit on silleen, että feminismi määrittyy tähän yhteen lauseeseen. Se on helposti tajuttavaa ja äärimmäisen elegantisti määriteltyä, jos se pitää paikkansa. Mutta kuitenkin samanaikaisesti toinen muoti-ilmiö on se, että vaikka nämä ihmiset on sille, feminismi on näin yksinkertainen ilmiö, niin samanaikaisesti seuraavassa lauseessa saattaa olla, että ne on niin epämääräisiä ja ne ei määrittele asioitaan kunnolla. Niin kuin kumpaa se on? Itselläni on se, että mä en tykkää kaikesta feminismistä ja mulla on syvää vastustustakin tiettyihin suuntauksiin ja esimerkiksi toisen aallon feminismi on semmoinen, mitä vastustan ehdottomasti kaikista voimakkaiten. Ensimmäisen aallon feminismiä saatettaisiin tarvita nykyäänkin ja enemmän. Ja tämä on tosiaan se Simone de Beauvoir-porukka, joka vaati äänioikeutta ja sitä, että tavallaan sä saat naisena tehdä asioita, vaikka niin kuin se olisi nähty miesten asiaksi. Mutta tässä toisen aallon feminismissä oli aika paljon tällaista Louise Irigaray-tyyppistä porukkaa, jotka korosti, miten miehet ja naiset on oleellisesti erilaisia ja on jopa naisia kuristavaa, että heitä pakotetaan miesnormeihin. Ja tähän yhteyteen on sitten liittynyt jopa semmoisia ajatuksia, että fysiikka ei kykene ymmärtämään jotain turbulenssin käsitettä sen takia, että fallinen teoreetikko ajattelee mielellään kovia ja suoraviivaisia asioita, kun taas sitten naisten sukuelimet ovat nestemäisempiä ja pyöreämpiä, joten tarvitaan feminististä otetta, että me saadaan ymmärrettyä tämä turbulenssi. Tämä on sinänsä hauska piirre, koska monesti nykyään feminismikriitikot haukkuu nimenomaan tätä intersektionalistista feminismiä. Ja sitten toisaalta ne mainitsee Louise Irigaray todisteena siitä, miten relativistista se feminismi on. Ja tämä tavallaan huutaa just sitä, että ei ole kauhean syvä se feminismiosaaminen, koska Louise Irigaray on toisen aallon feministi. Ja tämä tavallaan huutaa just sitä, että itse asiassa nämä Louise Irigaray tyyppiset naiset ja miehet on oleellisesti erilaisia, on itse asiassa tosi lähellä sitä, mitä nämä tämmöiset miesasia-ihmiset sitten tekevät omissa suuntauksissaan. Että luotetaan siihen, että miehet ja naiset ovat oleellisesti erilaisia ja sitten ajatellaan, että kysymys on näiden rakenteiden ilmentämisestä yhteiskunnassa ja sitten siihen liitetään jotain normatiivisia kysymyksiä ja sitten niillä on joku epämääräinen liitos siihen, että minkälaisia teorioita naistutkimuksessa tai luonnontieteissä tehdään ja sitten siitä tulee tämmöinen ihmeellinen hämmentävä juttu, missä
on relevanttia, että Turbulenssin tutkimusta on tehty tietyllä tavalla ja sitten samanaikaisesti ei saa luokitella ja se on, ja että pitää ihmetellä. Ja tämä on tavallaan se sävy, mikä on aika vahvasti tässä toisen aallon feminismissä mukana. Mutta intersektionalismissa ei ole kysymys siitä, että nyt oltaisiin tosi, tosi, tosi relativistisempia vielä, vaan intersektionalismissa on kysymys siitä, että asioita ymmärretään paremmin, kun sä tarkastelet useampaa muuttujaa samanaikaisesti ihan oikeasti. Eli intersektionalismin koko idea on tavallaan sitä, että sun on katsottava asioita monesta eri näkökulmasta. Ei riitä, että katsotaan, että ootko sä nainen tai ootko sä mies. Sä haet tasa-arvoa kaikille, myös miehille, ja tässä yhteydessä on katsottava esimerkiksi sitä, että ootko sä valkoihonen nainen vai ootko sä vaikka tummaihonen nainen, koska näiden ihmisten ongelmat saattaa olla ihan erilaisia. Ja siinä voi olla se, että jos tämmöinen valkoihonen nainen taistelee lasikattoa vastaan, hän ei pääse isoihin johtoasemiin sen takia, että hän on nainen, niin sitten ihan samalla tavalla voidaan nähdä, että tämmöinen lasikatto on sitten myöskin ateisti miehillä, koska poliittisesti sun on ehkä mahdollista päästä poliittiseen valta-asemaan niin naisena kuin ateistina, mutta ateistina se kuilu on vaan monin paikoin huomattavasti suurempi. Tämä tavallaan johtaa just siihen, että kun asiaa ei katsota enää pelkän naiseuden varassa, niin kuin nämä toisen aallon feministit teki, niin siinä ei ole enää semmoista perinteistä yhteistä rintamaa, missä naiset taistelevat keskenään suuressa sisaruudessa suurta patriarkaattia vastaan. Ihan sen vuoksi, että jos valkoinen nainen taistelee lasikattoa vastaan ja miettii, että miten mä en pääse johtotehtäviin, voi tummaihoisen naisen taistelu olla koko olemassaolosta tai siitä, että hän saa siellä siivoojana edes palkkaa. Tai se, että hänet pistetään kotiin ja sitten hänestä tulee tämmöinen näkymättömän työntekijä. Ja itse näenkin, että aika monen valkoisen hyväosaisen feministin taistelu intersektionalismiin vastaan johtuu siitä, että he on tässä intersektionalismissa tavallaan vähän niin kuin uusia miehiä. Koska jos valkoisen naisen suru on se, että hänen niin kuin miehen euro on naisen 80 senttiä, niin intersektionalisti saattaa huomauttaa, että maahanmuuttajataustaisen naisen euro voi olla 30 senttiä. Ja tämä on tavallaan semmoinen, että tämä nostaa sen konfliktin, ei niinkään enää pelkästään naiset vastaan miehet, vaan se on myöskin rodullinen kysymys. Eli se nainen joutuu tunnustamaan, että hei kato, tässä on rasismia siinä mielessä, että jos se palkkakuiluajatus on järkevä sillä nais-mieskaavalla, niin kyllä se on varmasti rotukysymyksessäkin ihan samanlainen mittari. Ja näin ollen niistä tulee tavallaan uusia miehiä. Ja mun mieleni iloitsee aina, kun mä näen jotain tämän tapasta, koska no ironisuus viehättää mua. Ja tää leimautuu esiin aika vahvasti siten, että monen muuttujan kanssa ratkaisuista tulee tosi erilaisia, eli se pakettiratkaisu, joka tulee pelkästään, ajatellaan pelkästään naisia ja pelkästään miehiä, voi olla semmoinen, että se voi ajaa nurkkaan joitain naisia. Eli esimerkiksi perinteinen valkoinen feministi voi ajatella, että naisia halveksutaan sukupuolen takia, jos miehet eivät kättele naisia. Ja tähän on menneisyydessä tapahtunutkin, että jos nainen on tullut johonkin, niin mies on nähnyt, että naisen paikkaa ei ole siellä, niin hän ei ole kätellyt näitä johtoasemassa olevia tärkeitä ja suuria vaikutusvaltaisia naisia. Mutta sitten samanaikaisesti, kun tästä tehdään normi, että nyt kaikkien on käteltävä niitä naisia, niin sitten muslimikulttuurissa on se semmoinen erilainen kättelemättömyystapa, jossa sitten tosiaan siinä on tämmöisiä siveysnormeja, jotka on muutakin kuin pelkästään sitä, että mies sortaa naista. Ja tällöin sitten se, että musliminaiset pakotetaan kättelemään miehiä tasa-arvon nimessä, niin voi johtaa siihen, että tämä halu osallistua kodin ulkopuoliseen elämään supistuu, kun se järkyttyy siihen, että hänen pitää nyt ruveta hänen tottumiaan tapojaan rikkomaan sen lisäksi, että hänellä on kova taistelu sen muunkin vapautumisen kanssa. Ja siitä tulee tosi laajempi ja monipuolisempi siitä irtautumisen vaikeudestakin tavallaan. Että jos sä haluat vapautua ja sä oot musliminainen, niin sit sä joudut tavallaan menee siihen, että sit yhtäkkiä sun on pakko niin kosketella vieraita miehiä ja kaikkea muuta tämmöistä, mihin sä et ole tottunut. Ja lisäksi tietysti intersektionalismi on irtautunut perinteisistä sukupuolin näkökulmista, niin että se ei tavallaan ole laajasti ottaen naisliike, vaan se on enemmän ihmisoikeusliike, jossa tämä naisten oikeus on yksi tärkeimmistä mukana olevista voimista. Ja tämä muutos näkyy ankarasti, että esimerkiksi Naisasialiitto Unionillahan on tämän transsukupuolisuus ja sukupuolen korjauskysymyksen kanssa ollut isoja juttuja, koska
jos on tottunut siihen, että toisen aallon feministien sisaruusnäkökulma on ollut se vallitseva paradigma siellä, niin siellä on ihan oikeasti ollut semmoinen sukupuolten sotatematiikka. Ja sieltä on tullut semmoisia lausuntoja, että suuri osa mun tietämistä vähän vanhemmista sukupuoltaan korjaavista on ollut semmoisia, että ne dissaa naisasialiittounionia ihan sen takia, että sieltä on tullut niin transfoobista materiaalia menneisyydessä. Ja se on tietysti ymmärrettävää, koska jos sulla on tämmöinen sisaruusnäkökulma, niin se, että jotkut muuntautuu sukupuoleltaan niin kuin naisiksi ja miehiksi, niin se on vähän niin kuin vihollislinjojen vaihtamista semmoisella tavalla, mikä hämmentää näitä. Ja se onkin sotkenut tosi monien pasmoja aikana. Nyt sitten ei enää vaan murreta sukupuolinormeja, vaan myös itse sukupuolta ruvetaan tavallaan murtamaan laajemmin, kun feministien parissa on totuttu. Ja tämä on tavallaan se ensimmäinen puoli, eli intersektionalistinen feminismi ei tavallaan ole semmoinen, että sitä kannattaa miettiä jonain naistutkimuksen synonyyminä tai jonain, joka on jossain niin kuin on syvä sidos feminismin ja naistutkimuksen välillä. Itse asiassa intersektionalistinen feminismi on enemmän ihmisoikeusliike. Se on puhtaasti ja lähtökohtaisesti poliittinen suuntaus ja siinä ei sellaisenaan ole mitään vikaa, koska länsimaissa demokratiassa on ajatus sananvapaudesta ja ilmaisunvapaudesta ja siitä, että meillä voidaan vaikuttaa asioihin. Se, että joku on puhtaasti poliittinen, niin se ei ole mitenkään ongelmallinen asia, tai se ei saisi olla. Ja tässä kautta ymmärtyy tavallaan, minkä takia ne feministit puhkoo autonrenkaita evoluutiopsykologioilta, koska heille ei tavallaan ole kysymys tieteen teorioista, vaan käytännön elämästä. Ja tässä haasteena on se, että molempi näistä osapuolista tavallaan ajattelee, että tosiasia ja käytäntö on heidän puolellaan, koska no, se evoluutiopsykologi näkee, että totuus miehen ja naisen luonteesta on niissä tieteen teorioissa, jotka saadaan esiin tilastollisella analyysillä. Ja vastapuolelle totuus on sitten se, että mitä he kokee ja elää joka ikinen päivä siinä arjessa. Ja tätä kautta mä näkisin, että jos Niemelä olkiukottaa feminismiä, kun puolustaa ansiokkaasti seks-sukupuolta tajuamatta, että vastapuoli puhuu koko ajan gender-sukupuolesta, niin tätä vastaan tulee se näkökulma, jossa ollaan vielä syvemmin puhumassa ihan eri asioista. Koska tavallaan ei tässä selitetä mitään perusteltua tieden näkökulmaa, vaan tässä on tavallaan se, että toinen puhuu tieteestä ja toinen puhuu ihmisoikeuksista. Ja sitten ne molemmat luulee, että tässä on vain yksi keskustelukulttuuri. Tässä on tavallaan se, että on niin kuin eletyn elämän logiikka ja sitten on tämmöinen tilastoissa ilmenevää keskiarvo ja niiden trendit ja jakaumat. Ja sitten kun niitä pistetään keskustelemaan keskenään, niin molemmat puolet on turhautuneita, koska molemmat luulee, että todellisuuksia on vain yksi, mutta niitä on oikeasti tavallaan kaksi. Filosofi tai loogikko voisi tässä yhteydessä puhua kategoriavirheistä. Ja kun tämä aihe nousee esiin, niin tässä on selkeästi tosi monta tämmöistä kategoriavirhettä, jotka on limittäin ja lomittain. Ja et puhutaan niin kuin sukupuolesta eri määrittein ihan täysin ja ihan eri lähtökohdin, jolloin tietysti puhutaan tosi toisten ohi. Ja sitten se sama koskee ihan jo sitäkin, että mistä tässä on itse asiassa ytimiltään kysymys. Ja tämä ihmisoikeusnäkökulma on mielestäni tosi tärkeä juttu, koska sen jälkeen on tavallaan tosi helppoa ymmärtää melkein kaikki. Sillä esimerkiksi uskonnottomuutta vastaan käydystä keskustelusta mulla on hyvinkin voimakas tällaista poliittista kokemusta. Ja tämä on sinänsä kiinnostava asia, koska samanaikaisesti mä näen, että uskonnottomuus on tavallaan semmoinen, että sä voit puolustaa sitä argumentteja. Mutta samalla se perusongelma ei ole se, että tämä olisi tiedekysymys, vaan kysymys on siitä, että on se totta tai ei, niin sua kohdellaan paskasti joka ikinen päivä. Jos sä oot uskonnoton, on ihan tavallista, että joku sosiologi Martti Muukkonen tulee suljetuille ateistien palstoille yrittämään ottamaan valtaan sen koko paikan ja hallinnoimaan, mistä siellä saa puhua. Ja ne tulee sinne ja selittää siellä, että tiede todistaa, että vakain yhteiskuntajärjestys syntyy uskonnon varaan, koska joku Max Weber on niin määritellyt. Ja näissä muukkoshyökkäyksissä tärkeää on tietysti se, että näitä vastaan voi aina yrittää puolustautua esimerkiksi selittämällä, miten Weberin teoriat eivät ole falsifioitavissa tai ylipäätään semmoisia sosiologisia teorioita, joiden kanssa ei voisi olla erimielinen. Mutta toisaalta tämä on käytännön tasolla tosi triviaalia, koska esimerkiksi Muukkonen ollut oikeasti keskustelemassa Weberin teorian episteemisistä rajoista.
Hän oli vain kuvaamassa sitä, miten hän oli auktoriteetti ja miten tyhmempien ja vähemmän koulutettujen ja sellaisen, jolla on vähemmän tutkintoja kuin hänellä, pitää niellä hänen viisautensa ilman keskustelua, vaan sen takia, että hänellä on auktoriteetti ja tieto ja totuus. Ja tässä yhteydessä, jos vastapuoli käyttäytyi epäasiallisesti, niin se oli mukamas lisävoitto tällaiselle uskonnon yhteiskuntaulottuvuutta korostavalle rauhalliselle keskustelijalle. Tässä on tavallaan unohtunut se, että monelle tilanne voi olla se, että jos yhteiskunta tallaa sua joka päivä, niin mikä onkaan se intressi ylläpitää tätä yhteiskuntaa omalla kärsimyksellä? Minkä ihmeen takia minä olisin valmis uhraamaan oman henkeni jonkun kusipää kristityn elämäntavan puolustamisen vuoksi? Vastaan tulee vahvat asiat utilitarismista, jossa ongelmana on just se, että no, jos monien hyvinvointi voidaan ostaa muutamien kärsimyksellä, niin jos se ihan oikeasti tarkoittaa jotain syvää sortamista ja isoa määrää kärsimystä joillekin ihmisryhmille, niin ei oikeasti ole tavallaan mitenkään niin kuin helppoa myydä näille kärsiville ihmisille, että minkä takia heidän pitäisi todella jotain falsifioimattomissa olevaa Weberiä, jos se lopettaa heidän uskonnon vapautensa ja pakottaa heidät enemmänkin kestämään joka ikinen päivästä hirvittävää kärsimystä. Tämä johtaa semmoiseen tuskaan, jonka rinnalla oma itsemurha vaikuttaa äärimmäisen houkuttelevalta. Ja tätä ennen on monia muita varsin dramaattisia vaihtoehtoja listalla. Kristityt eivät ole kertoneet minulle vakuuttavaa argumenttia juuri miksi minun olisi oikeus uhrautua. Että miksi mun pitäisi uhrata ainutkertainen elämäni, jotta heidän yhteiskuntansa ei mullistuisi. Tavallaan tämä on se pointti. Tässä voidaan jopa sanoa, että selvästi intersektionaalisuus pelottaa. Koska sitä kritiikkiä on niin paljon, tämä reagointi kertoo sitä, että siinä on jotain, joka ahdistaa tosi vahvasti. Ja mä näkisin, että se johtuu siitä, että intersektionalismi käyttää äärimmäisen nerokasta, toimivaa ja järkevää ja ennen kaikkea tilastollisesti perusteltua toimintastrategiaa. Ja tässä on nimenomaan se, että jos me ajatellaan yksi muuttuja kerrallaan, niin vähemmistöt on aina määritelmällisesti marginaalissa. Mutta samanaikaisesti vähemmistöjä voi olla yhteensä tosi paljon ja ne voi interaktioida keskenään tosi vaihtelevalla tasolla. Ja esimerkiksi uskonnossa on selvää, että ateistit kokee yhdenlaista dissaamista ja evoluution kannattajat rupeaa saamaan sitten hyvin tietynlaisten kristittyjen tietynlaista vainoa aika paljon. Ja sitten ruvetaan yhtäkkiä huomaamaan, että hetki me ruvetaan niputtamaan mukaan niin kuin roolipelaaminen, Harry Potterin lukeminen, tietokonepelaaminen, rock'n'roll ja niin edespäin. Se rupeaa yhtäkkiä kasautumaan näitä sorrettuja vähemmistöjä. Niitä rupeaa olemaan hirvittävän monta. Jos roolipelaajat yksinään on triviaali porukka, mutta jos se yhdistetään ei tämmöisiin muskularkristianityy eläviin nörttimiehiin, niin nekin saattaa olla triviaalin pieni porukka ja osittain päällekkäinen, mutta yhdessä niitä on jo enemmän. Ja tämä tavallaan johtaa just siihen, että vähemmistöjä on tosi, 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 tosi monia, ja koska kristiusko on tosi, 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 tosi normatiivinen uskonto tavannut olla, niin ne on säätänyt tosi, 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 tosi monet asiat sellaisiksi, että niistä ei saa olla erimielinen, jolloin näitä sorrettuja vähemmistöjä yhteensä on ihan hemmetin paljon, ja heillä ei oikeastaan ole mitään muuta yhteistä kuin yhteinen vihollinen. Ja tämä tavallaan näkyy siinä, jos me ruvetaan miettimään intersektionaalisuuden ehkä tunnetuinta symbolia, tai ainakin siihen vahvasti liittyvää tunnusmerkkiä symboliin, niin ruvetaan puhua tästä LGBT-sopasta, jossa on näitä aakkosia enemmän kuin mä en jaksa muistaa, ja aina kun mä katson, niin niitä tuntuu tulevan lisää. Ja tämä on tosi tärkeä vihje, koska tämä kertoo siitä, että tämä LGBT, whatever, ei ole mikään yksittäinen monoliitti. Jokainen kirjain on tavallaan oma lobbausryhmänsä. Ja kun sä rupeat, että homoja on vaan niin ja niin monta prosenttia ja transseksuaalisia on niin ja niin monta prosenttia jne. Niin se yhtäkkiä rupeatkin huomaamaan, että hetkinen, yhdessä näitä rupeaa olemaan ihan hemmetin paljon. Ruvetaan puhumaan isoista ihmisjoukoista, jotka on määrällisesti isompia kuin monet valtauskonnot näissä kulttuureissa. Ja näin, kun näitä kirjaimia on tarpeeksi, niin valkoihoinen, keski-ikäinen, kristillinen heteromies huomaa, että kappas, hän on tarkasti määritelty objekti, jossa on hemmetin monta attribuuttia. Ja kun sulla on ryhmä, jolla on näin monta jaettua attribuuttia, että sä kuulut siihen, niin sä oot itse asiassa väistämättä aika pientä joukkoa.
Ja tämä käsite ja tämä muutos on ironista kyllä tilastotieteellä. Eli jos me katsotaan vain yhtä piirrettä, niin siinä on selkeästi enemmistö ja usein vähemmistö. Mutta jos ruvetaan katsomaan useita muuttujia samanaikaisesti ja vaaditaan, että sä oot niissä kaikissa tavallinen, niin siinä vaiheessa vähintään yksi niistä rupeaa olemaan sulla jollain lailla outo. Ja tämä outo juttu, jos se on sulle tärkeä, niin siitä voi olla semmoinen, että sä haluat taistella sen puolesta. Tämä on vanha kikka, jolla itse asiassa on tehty ihmisistä yksilöitä. Eli kun on tarkasteltu riittävän montaa muuttujaa, että minkä mittainen sä oot ja miten paljon sä painat ja ootko sä oikein vai vasenkätinen ja paljon sun vuositulot on jne, niin Suomessa rupeaa olemaan äärimmäisen vähän tasan keskivertoisia ihmisiä. Ja sitten kun se on just silleen, että ristikö sä kädet näin vai näin, että kumpi peukalo sulla on tavallaan toisen päällä ja muuta, niin näissä käden ristimistyyleissäkin tulee eroja, jos on enemmistö ja vähemmistö. Ja kaikki näitä voidaan periaatteessa ottaa mukaan tarkasteluun, ja kun niitä on riittävästi, niin kaikki meistä ollaan marginaalissa. Esimerkiksi mä oon tietysti niin kuin keski-ikäinen, valkoihonen, keskitulonen heteromies. Joten mä oon silleen tavallaan aika tavallinen, mutta mullakin on pienet kädet. Mä oon miekkailija, mä oon ollut roolipelaaja, mulla on pienet kädet ja pieni jotain muutakin. Ja tämä tarkoittaa just sitä, että esimerkiksi tämmöinen uskonnottomuus tai pieni munaisuus saattaa olla semmoisia juttuja, jotka voi olla mulle tärkeitä juttuja, joiden oikeuksia mä tavallaan haluan ruveta sitten ajamaan jollain tavalla. Ja tämä tarkoittaa sitä, että kun näitä keskivertoja on oikeasti tosi vähän, niin se kysymys on se, että minkä ihmeen takia enemmistön täytyy sortua vähemmistön arvoihin. Ja tämä idea on varmasti tosi tutuksi tullut tässä Niemöller-sitaatissa, missä on tämmöinen Niemöllerin moneen kertaan modifioitu runo, jossa ensin ne tulivat hakemaan sosialistit, enkä sanonut mitään, koska en ollut sosialisti. Joskus ne on kommunisteja tai ammattiyhdistysliikkeläisiä tai muita, että aina se järjestys vaihtuu, mutta henki on aina se, että ensin ne tulivat hakemaan, ja koska en ollut semmoinen, en sanonut mitään. Ja sitten se loppuu siihen, että sitten he tulivat hakemaan minut, eikä ollut ketään puhumaan puolestani. Ja tämä on tavallaan ollut se vanha jakolinja. Yksi keskustelun aihe, joka otetaan aina niin kuin tähtäimen, ja sitten siitä tulee se hallitseva keskustelun aihe, ja se pidetään kurissa. Ja sitten ei tavallaan mahdu mitään muuta keskustelua siihen keskustelukulttuuriin. Tämä on ollut se tapa, millä vähemmistö on pakottanut enemmistön tottelemaan itteensä miljoonalla erilaisella tavalla. Ja tämä on nimenomaan se, että ne ei ole hajottanut niitä yhdellä argumentilla, vaan se on nimenomaan ollut sitä, että ne on hajautettu. Ja sen takia sitten niitä ei haluta tavallaan pistää sotimaan niin kuin muuta kuin keskenään, että on esimerkiksi köyhät valkoihoset ja sitten on maahanmuuttajat, jotka halutaan niin kuin pistää riitelemään keskenään. Koska sehän olisi ihan hirveetä, että ne lopettaisi keskenään riitelyn ja rupesivat taistelemaan sitä yhteistä eliittiä vastaan, koska se eliitti on vähemmistö. Ja tämä tavallaan on se ongelma. Ne on silleen, mä oon vähän niin kuin huvittunut siitä, että mä näkisin, että silloin kun mä olin lapsi, niin kristinuskolla oli monokulttuuriasema, varsinkin Suomessa. Ja tämänhetkinen kriisi on se, että se rupeaa olemaan tosi tosi uhattuna ihan oikeasti. Ja uskovaiset ja kristityt ymmärrettävästi kokevat olevansa laajakirjoisen hyökkäyksen kohteena. Ja tässä jää tosiaan tajuamatta, että jos se niin kuin backtrackkää sitten omaa rekordia ja rupeaa katsomaan, että mistä ne on 30 vuotta sitten puhunut, 20 vuotta sitten puhunut, 10 vuotta sitten puhunut, niin he on itse rakentaneet sen koko ongelman. Esimerkiksi saatanapaniikki, ei mua sen metelöinnin jälkeen saada näiden kavereiden puolelle millään. Jos niille tapahtuu jotain pahaa, niin mä teen niille saman, minkä ne on tehnyt mulle, kultaisen säännön mukaan. I will watch. He on ärsyttäneet liian montaa eri vähemmistöä yksi kerrallaan ja kuvittelevat, että nämä heidän ennen kiusaamansa jotenkin on anteeksi antavia, vaan sen takia, että no, me ollaan keskusteltu ja vainottu ihan eri tyyppejä viimeiset 20 vuotta aikaa. Se on ollut vaan silleen, niin, sen takia, että teillä ei ole ollut aikaa kiusata mua, kun te olette keskittyneet niihin muihin. Ja mullakin on ihan suoraan tässä uskontokeskustelussa ollut se, että mä pelkään sitä, että maahanmuuttokeskustelu loppuu, koska se todennäköisesti palaa siihen uskonnottomiin, missä ne oli aikaisemmin. Ja tavallaan mulle on niin kuin hyvä, että maahanmuuttokeskustelu jatkaa, koska mä pystyn elämään normalisoidussa tilassa väliaikaisesti. Miten mä kuvittelen, että tämä asia olisi jotenkin käsitelty, siitä ei vaan nyt puhuta. Ja ihan turhaa on toisaalta myöskin kristittyjen olettaa, että mä olisin jotenkin anteeksiantava. Mä en anna anteeksi ikinä yhtään mitään. Ja tämä tavallaan on just se, että
konservatiivista nationalismiin puhkuvat saattaa tässä yrittää henkiä jotain tyynnyttelyä, joka on heille rationaalisuuden korviketta, vaikka se on oikeasti vaan sitä, että heillä on asenne. Ja tässä on sitten tällaisia erilaisia sloganeita, kuten se sanonta siitä, miten ei pidä korjata jotain, jos se ei ole rikki. Kuitenkin tosiasiassa jokainen vihainen vähemmistö on tavallaan se signaali, että jokin asia on rikki. Et me ollaan kansalaisia demokraattisessa yhteiskunnassa, jossa rupeaa tallaamaan sieltä niitä ihmisiä, niin ne suuttuu. Ja se, että joku nousee vastustamaan, on signaali, että ne ihmiset vastustaa jotain. Silloin asiat on rikki. Jos näitä ihmisiä käsketään vaikenemaan, niin asiat on todistetusti vielä syvemmin rikki, koska sananvapauskin halutaan tuota. Ja kun näitä pieniä vikoja, eli tämmöisiä pieniä suuttuneita alakulttuureja on riittävästi, niin voidaan ihan oikeasti huomata, että esiin nouseva päällimmäinen kysymys on nimenomaan se, että miksi demokratiassa enemmistön pitäisi totella vähemmistöä. Koska tämä mukamas keskiarvossa oleva määrittynyt hahmo on itse asiassa hyvin, hyvin marginaalisen kokoinen klimppinä. Et jos on tämä keski-ikäinen, valkoihoinen, kristillinen, lihasyövä, heteromies ja muita vastaavia attribuuttikomboja, niin niitä on itse asiassa yllättävän vähän porukasta. Et enemmistö on kai jotain muuta. Ne on vähintään nuoria, valkoihoisia, kristillisiä, lihasyöviä, heteromiehiä. Ja tavallaan ihmisoikeus siis, ei siis tiedetasolla, vaan ihmisoikeusasiana, intersektionaalisessa mallissa, tämmöinen valkoihoinen keski-ikäinen ateisti saattaa olla kovakin vihollinen konservatiiville just sen takia, että näitä valkoihoisia keski-ikäisiä ateistimiehiä ei enää kiinnosta ottaa päähänsä kristillisestä pajavasarasta jonkun weberiläisen yhteiskunnan selkärangan säilyttämisen vuoksi. Etenkin jos ei itse edes usko, että tämä weberiläinen yhteiskunnan selkäranka on jotain muuta kuin sosiaalinen konstruktio on tehty maailmankuvallisesti. Ja tässä mä nostan esiin tämän psykologisen tilan, ja tämä on tavallaan tosi tärkeä juttu, koska jos me ruvetaan miettimään, että minkä takia evoluutiopsykologiat ei ole niitä, jotka vandalisoi feministejä, niin tässä on tavallaan jotain tosi tärkeää. Niin kysymys ei tavallaan ole siitä, että toiset on hyviä ja toiset on pahoja, tai no teknisesti on itse asiassa, mutta tähän on jokin, joka tekee sen ymmärrettäväksi. Ja tämä ei tarkoita, että se on parempaa väkivaltaa, se on ymmärrettävää väkivaltaa. Terroristien väkivaltakin on monin paikoin ymmärrettävä. Valitettavasti ne syyt on usein semmoisia, että niitä ei halua miettiä, ja aika moni konservatiivi varmaan ajatteleekin sen takia, että se oli mielivaltaista ja kauheaa. Mikään ei ole ymmärrettävämpää välttämättä. Valta-asemasta on helppoa leikkiä rationaalista ja coolia, koska sulla ei tavallaan ole mitään, koska sun aikas ei mene siihen yhteiskunnan perusrakenteiden rattaisiin murskautumiseen. Silloin kun maailma menee sulle silleen lungisti, niin sä voit olla rauhallinen ja stressitön. Ja tosi moni sekoittaa tämän samaksi kuin, että asia on hyvin perusteltu, koska asenne ilmeisesti on tärkeämpää kuin argumentaatio sisältö. Ja tähän paistaa, että ihminen menettää malttinsa jossain keskustelussa, niin se tarkoittaa, että hän on hävinnyt. Tämä on tavallaan kunnioitettavaa tietysti, eli koska jos ihminen suuttuu, niin hän harvoin enää käyttää loogista argumentaatiota. Mutta usein tämä rauhallisuus sotkeutuu, että nyt hänellä on myös joku argumentti tässä takana. Ja tässä on otettava huomioon sekin, että jos sitten kuluttaa päivänsä vaikka siihen, että joutuu mukamas oikeuttamaan ei, omaa ei-kristillistä vakaumustaan, kun joku Martti Muukkonen on katsonut, että hänellä on oikeus tenttiä tulla opettamaan ja ottaa sitten joku uskonnottomien ryhmä haltuunsa, vaikka se ei olisi ylläpitäjänä siellä, niin se ei ole kauhean miellyttävää. Ja ihan oikeasti tässä on isona haasteena myöskin se, että nämä haasteet on semmoisia, että joudut vastaamaan niihin miljoona kertaa. Ei se weberiläinenkään argumentti ole siis Muukkoselta tullut yksinään, eikä se ole ensimmäinen eikä viimeinen, joka näitä on mullekin heittänyt. Ja niissä saattaa tosiaan olla just se, että sä joudut miljoona kertaa vastaamaan samaan argumenttiin. Esimerkiksi mä oon jutunut keskustelemaan tästä Pascalin vaasta tosi monta kertaa, ja hyvin monesti se on vielä silleen, että ne, jotka heittää sitä, niin ne osoittaa lähinnä sen, että ne niiden Pascalin vaat on vielä loogisesti typerämpiä kuin se oikea Pascalin vaaka, ja se oikea Pascalin vaaka, jos sanoo, että mulla on siihen argumentit. Mutta se on tavallaan tärkeää, koska mä joudun joka kerran uudestaan ja uudestaan sen saman tylsän asian toistamaan. Sen sijaan, että mä opettelisin uusia asioita, joka tarkoittaa sitä, että mä voisin kehittyä filosofina. Mä en tavallaan saa kehittyä ateistina, kun mä joudun aina vastaamaan niihin samoihin vitun idioottimaisiin kysymyksiin, joihin mä oon vastannut jo 1000 kertaa. Ja mun mielestä
ihmisillä ei ole tenttioikeutta. Jos lähdet mulla tenttaamaan, niin missä on tutkinto? Mä haluan siitä jonkun virallisen dokumentaation, että sä pystyt antamaan mulle jonkun virallisen tutkinnon siitä. Että sillä tutkinnolla on merkitystä esimerkiksi mun työn saannissa. Jos ei, missä mä kuluttaisin sun ajatusten kuunteluun puolta sekuntia mun aikaan? Että mikä on se myyntiargumentti sulla? Ja tämä ero on tavallaan helposti ymmärrettävä. Että on tämä looginen taso ja sitten on tämä sosiaalinen taso. Monin paikoin lungius on siitä jännä juttu, että kun siihen kiinnittää huomiota, niin voi nähdä tosi paljon juttuja. Ja yksi tärkeimmistä jutuista, mikä nyt on tapahtunut viimeisen, sanotaan 15 vuoden aikana aika vahvasti, on se, että lungius on vaihtanut puolta. Jos joku ihmettelee, miten ennen moralisteja oli kristityt, jotka sensuroi esimerkiksi roolipelejä, niin nykyään nämä huolestuneet äidit on tällaisia liberaaleja, jotka vastustaa vaikka seksismiä. Ja tässä on totta toinen puoli, koska normistossa valtaa pitävä on vallassa määritelmällisesti siten, että heidän arvonsa ovat yhteiskunnan normaalit arvot. Samalla huomautan myös, että konservatiivit on nykyään innolla huutamassa sananvapaudesta ja miten on tärkeää olla poliittisesti epäkorrekti. Heistä on tullut pikkukapinallisia. 20 vuotta sitten se oli vitsi, jos joku leikki, että hän on kristitty toisinajattelija. Koska miten sä voit olla toisinajattelija, kun sä oot samoja ajattelija? Että sä et ole mikään radikaali. Mä oon tosi radikaali. Mä haluan, että tämä arki pysyy just samanlaisena kuin se nytkin on. Ja tämä on muuttunut. Ja tämä on mun mielestä tosi tärkeä juttu, koska kun me katsotaan näitä, mitä kaikki täällä nyt on näitä vähemmistöjä, kaiken maailman inseleitä ja MGTOV-itä ja muita vastaavia, on tämmöinen laaja alt-rightin kirjo tavallaan, joka on siis vähän niin kuin LGBT. Että siellä on alla paljon erinäköisiä suuntauksia. Osa niistä on jopa uusnatseja, osa niistä on tosiaan jotain inseleitä ja muita vastaavia. Ja niillä ei sinänsä ole hirveästi mitään muuta yhteistä välttämättä kuin se, että on joku tämmöinen seksuaalisuuden ja poliittisuuden ja sukupuolisuuden ja mahdollisesti uskonnon ja kulttuuri ja perinteiden tämmöinen sekamelska, joissa on laajakirjoinen juttu kirjasto, mistä ne on ärsyntyneitä niille feministeille, mutta niillä on yhteinen vihollinen. Alkaa kuulostaa varmaan aika tutulta. Eli on tavallaan niin, että kun on nämä uudet normit, niin on semmoisia ihmisiä, jotka joka ikinen päivä kokee, että he ei kuulu joukkoon. Inseleiden perusongelma on se, että ne ei saa pimppaa. Ja ne haluaa pimppaa. Ja ne ei halua mitään muuta kuin sitä pimppaa. Ja ne miettii sitä pimppaa joka ikinen päivä. Ja ne ei ikinä saa sitä. Ja se käy ärsyttämään hyvin nopeasti. Ja tämä tarkoittaa just sitä, että yhteiskunnan näkymättömät käytänteet hieroo niiden arvoja sun naamaa joka ikinen päivä omalla tavalla. Ja siinä ei tavallaan auta pelkästään se, että no ne inselit on vastenmielisiä runkkareita. Mikä on totta? Se on irrelevanttia, koska tavallaan se riittää, että se on vihainen porukka. Ja kun niitä eri vihaisia porukoita kertyy riittävästi, niin niistä syntyy joku alt-rightin tyyppinen laaja sateenkaarikirjo, jonka takana on sekalainen kirjo erinäköisiä tyyppejä sananvapaustrolleista kovan linjan sensuuria kannattaviin uusnatseihin. Ja mä tavallaan kykenen tätä kautta ymmärtämään, että miltä tämä tuntuu ja miten tämmöinen kokemus saa ärhäköitymään. Ja tämä on just se, että normien mukaan eläville nämä reaktiot vaikuttaa aina joko siis kohdentamiseltaan triviaaleilta tai reagointitavoiltaan yliampuvilta. Koska he ei tavallaan edes huomaa niitä normeja, koska ne on heille ne helpot käytänteet, joiden mukaan syntyy jouheva arki heille itselleen. Eli kun ne on käteviä heidän omassa arjessa, niin ne ei tavallaan ajattele, että ne on normeja tai vankiloita, koska ne helpottaa heitä itseään olemaan he itse joka ikinen päivä. Ja tässä on vaan tavallaan kysymys sitten, että miksi nämä muut ihmiset uhraisi itsensä, jotta heidän arkensa olisi miellyttävää ja he ei joutuisi esimerkiksi ärsyntymään. Ja tämä tosiaan on mun mielestä jotain, joka on mun mielestä kiinnostavaa liittää tähän, että miten niihin SJV:ihin on suututtu. Ja miten siinä suuttumuksessa on piirteitä, jossa feministit on ensin ärsyttäneet keskenään hyvin erilaisia piirejä, kuten esimerkiksi tietokonepelaajia, evoluutioteorian kannattajia, nörttimiehiä, inseleitä, uusnatseja ja monia muita vastaavia. Koska sitten nämä on sitten aika lailla painuneet tällaiseen yhteiseen hyvin Forzanin makuiseen rintamaan, jossa on mukana myös erinäköisiä sananvapaustrolleja.
ei ehkä kannata vinoilla liian monille vähemmistöille sarjassa, koska ei ne anna anteeksi. Eikä tavallaan koskaan kysymys ollut argumenteista, vaan siitä, että kun ihmisellä on voimakas kokemus, jonka he tietää todeksi, ja se vaikuttaa niiden omaa arkeen ja se tekee sitä vittumaista joka ikinen päivä, niin kaikki asiat, mitkä tukee tätä, on tavallaan heille ilmiselviä. Ja tämä johtaa just siihen, että esimerkiksi incel-piireissä otetaan tosi kritiikittä tällaista pseudoevoluutiopsykologista argumentistoa, jota ihan sanon tällaisena tyyppinä, jolla on paljon kunnioitusta hyvin tehtyihin evoluutiopsykologisiin tutkimuksiin, niin sanon sen, että ne nielee ihan mitä tahansa. Ja se tavallaan johtuu siitä, että kun heillä on se kokemus, niin se, heidän on helppo uskoa kaikkiin niihin juttuihin, jotka tukee sitä niiden peruskokemusta siitä arjesta. Ja tässä mä huomautan, että ongelma saattaa olla oikeasti jossain muussa kuin siinä, että ei hyväksy tiedettä. Esimerkiksi validi tutkimus saattaa nostaa esiin poliittista keskustelua, joka on hyvin epämääräisessä suhteessa siihen varsinaiseen tutkimukseen, vaikka sitä samanaikaisesti nimenomaan myydään, että tämä tiede nyt sanoo näin. Ja esimerkiksi evoluutiopsykologiaa dissaava antikvariantin piittäjäkin saattaa uskoa, että on tehty tutkimus, jossa on löydetty esimerkiksi jollekin käytöspiirteelle heritabiliteettia. Mutta hän pitää ongelmana sitä, että evoluutiopsykologian parissa tästä tulee helposti semmoinen vankila ihmisille, jota sovelletaan sit arkielämässä ja syntyy esimerkiksi tarinoita, jossa on luonnollista, että miehet on tällaisia, ja koska pojat on poikia, niin sitten tämä seksismi on ok. Ja tavallaan sehän on eri asia. Samalla kuitenkin unohtuu nimenomaan se, että tietenkin tieteen filosofiankin mukaan heritabiliteetti ja kuvaa semmoiset jännittävät piirteet kuin se, että se on tilastollinen ja kontekstisidonnainen ominaisuus. On nimittäin ihan tiedettyä ja suoraan niin kuin siitä, miten se tehdään ja miten sitä tutkitaan, että kelpoisuusaste on itsessään relativistinen, siis ei mielivaltainen, vaan se on relativistinen siinä mielessä, että se on astettaista. Eli yleensä ottaen heritabiliteetti on nimenomaan kelpoisuusaste, jossa on aina mukana se, että se on osittain biologiaa ja sitten se on osittain sitä, että ulkoiset piirteet vaikuttaa siihen. Ja tavallaan se, että miten paljon se geneettinen juttu liittyy siihen oikeaan variaatioon siinä fenotyypissä, niin se on tärkeä juttu tutkia. Ja se on tietyn suuruinen, mutta se on aina tietyn suuruinen siinä tietyssä ympäristössä. Eli se paitsi on asteittainen, niin se on asteittainen sillä tavalla, että se aste ei ole sama kaikissa ympäristöissä. On esimerkiksi ihan tunnettua, että hyvissä ravinto-olosuhteissa koon, painon ja pituuden vaihtelusta suurin osa selittyy perimällä, eli kaikista tulee niin pitkiä ja lihavia, kun geeninsä sallivat tai mahdollistavat. Mutta huonoissa oloissa ulkoiset olosuhteet vaikuttaa eniten, eli isoimmat on niitä, jotka saa eniten ruokaa, koska se ruoka on tavallaan se, että miten isoksi ne ylipäätään pystyy kasvamaan. Ja silloin se ympäristö on se, joka määrää sen täsmälleen saman ominaisuuden suurilta osin. Ja surullista on tavallaan se, että heritabiliteetti on tämän jälkeenkin tilastollinen ilmiö myös siinä mielessä, että se heritabiliteetti ei ole kaikissa populaatioissa tai edes saman populaation eri yksilöissä identtinen. Se on ennusteena jalostustyökaluna kätevä, koska jalostusta tehdään tilastollisena. Meillä on populaatio ja sitten sen populaation geenifrekvenssit muuttuu. Mutta jos sitä ruvetaan pitämään yksilön kuvauksena, niin tulee aikamoinen ongelma, koska se on ennusteena vähän niin kuin arpajaislippu. Ja se kelpoisuusaste on vähän se, että joku sanoo meille, että se voiton odotusarvo on joka kolmas arpa voittaa, tai se voi olla, että se voiton odotusarvo on silleen, että se on 0,8, eli kun sä pelaat yhdellä eurolla, niin saat keskimäärin 80 senttiä takaisin. Mutta silti tosiasiassa arvat on yleensä joko 100-prosenttisia voittoarpoja tai 100-prosenttisia häviöarpoja, ja sitten toisaalta voidaan ajatella, että osassa arvoissa se voitto voi olla 10 tonni, ja toisessa se voi olla se arvan hinta takaisin. Tavallaan se kuvaus siitä, että paljon se keskiarvo on, ei kuvaa itse asiassa hirveänkään paljon sitä frekvenssiä, jolloin tarkoitus on just se, että jos me saadaan esimerkiksi homoseksuaalisuuden kelpoisuudesta joku tulos, niin se ei tarkoita sitä, että nyt tämä homoseksuaalisuus on laajasti ottaen silleen, että se on kaikilla yhtä paljon. Voi olla, että siellä on porukka, joka on 100-prosenttisesti geneettisesti homoja, ja saattaa olla, että siellä on 100-prosenttisesti homoja, jotka on täysin yhteiskunnan luomuksia.
Ja ne molemmat voi olla siinä samassa populaatiossa se homouden heritabiliteetti joku 0,1. Ja tavallaan tästä päädytään just siihen, että monesti jos homoseksuaalisuus ei onkin valinta, niin sit siitä tulee hyvin helposti semmoinen, että jos siellä onkin se 100% geneettisesti homo, niin sitä yritetään eheyttää ja ihan hitosti yritetäänkin eheyttää, koska suurin osa käytöksestä nähdään kulttuurin tuotoksena. Ja tämä tavallaan just se sosiaalisen toiminnan ja soveltamisen ulottuvuus, mikä on se ongelma. Ja nämä ongelmat hukkuu, kun maallikko tulkitsee evoluutiopsykologiaa tieteenä ja alkaa huitamaan ideologista huttua esimerkiksi siitä, miten homoja koskeva avioliittolaki mullistuu, jos homoudesta ei löydetäkään mitään homogeenia. Ja tästä saa itse asiassa aika hauskan vilkauksen, jos miettii, että miten viime päivinä on keskusteltu tällaisesta tosi isosta homogeenitutkimuksesta. Tai no, tavallaan tämä homogeenitutkimuksessa kutsuminen on virhe, minkä avaan myöhemmin tässä videossa, mutta tämä tulkinta on ollut sitä tosi räväkkääkin paikotelle. Siitä on sosiaalisessa mediassa niin sanotusti avauduttu. Sen tulkinnoissa on kyllä aika vahvasti semmoisia juttuja, jotka viuhuttaa, että miten evoluutiopsykologiaa voidaan maallikkotasolla käyttää jollain sellaisella tavalla, mistä ei ainakaan biologian tai heritabiliteetin tyylisten konseptien ymmärtäminen paista. Ja Tuomas Aivelo kirjoitti tässä kaiken takana on Loinen blogissaan mun mielestä tosi kiehtovasti, koska hänen huomionsa on nimenomaan siinä, että mitä tulkintoja tästä tutkimuksesta on tehty. Eli sulla on faktat ja sitten niiden faktojen väitetään tarkoittavan jotain ja sitten niitä sovelletaan johonkin. Ja nämä on, kaikki kolme näistä on ihan eri asioita ja sun täytyy tavallaan ymmärtää se, että nämä kolme konseptia on ihan eri asiat. Jos sä et ymmärrä niiden välistä eroa, niin sä oot tavallaan sillei kognitiivisesti rajallinen ja sun kykysi tuottaa relevanttia keskustelua tästä aiheesta on hyvin, hyvin rajallista. Ja tässä tavallaan on kysymys just siitä, että tutkimuksesta on viestitty erityisillä tavoilla ja siihen liittyy erilaisia poliittisia juttuja, joita on haluttu vetää oikeuttaa ne tällä tutkimuksella. Nämä on ihan selkeästi poliittisia juttuja, että minkä näköisiä retorisia ratkaisuja tässä on valittu, että mitä asioita on kerrottu, mitä on jätetty kertomatta ja näin edespäin. Itselleni kiinnostavaa on se, että tämä tutkimus oli aika laaja ja sen tilastollinen analyysi tehtiin sellaisella tavalla, jossa toinen tulkintaviitekehys tuottaa helposti hyvin erilaisia tuloksia tunnetusti. Ja sitten samalla siinä sit näyttäytyy just se, että kun on sanottu, että homogeenia ei ole, niin siinä on todistettu, että homous ei ole lähinnä yhden geenin juttu, niin kuin silmien väri, vaan se on ehkä enemmän jotain monen geenin yhteisvaikutusta, kuten ihmisen pituus. Tässä on usein unohdettu vähän niin kuin kertoa myös se asia, että se on keskiarvo, eli joku voi olla 100% homogeneettisesti määräytynyt homo, ja jollekin se on ollut täysin oma valinta, koska tässä havaitaan tilastollisia ilmiöitä, jotka on tilastollisia ilmiöitä. Ja sä et voi enää vetää takaisin siitä tilastollisesta keskiarvosta niin kuin yksilöön. Ihan samalla tavalla sä voit ottaa vaikka älykkyysosamäärästä tämmöisen tutkimuksen. Sitten sulla on se tilasto, että ihmiset on keskimäärin älykkyysosamäärältään 100. Niin se ei tarkoita sitä, että sä voit vetää siitä sen ajatuksen, että nyt kun tämä on tosi vahva tulos, että älykkyysosamäärä on keskimäärin 100, että nyt sitten se tarkoittaa sitä, että kun otetaan toi kake tuolta kadulta, niin sen älykkyysosamäärä on 100. Se voi olla 80, se voi olla 240. Se yksilötason tavallaan vangitseminen siihen tilastoon on tosi tosi hankala juttu. Jopa arkijärkisesti tajuaa, että jos puhutaan homoudesta, niin osa voi puhua siitä, että tuntee vetoa samaa sukupuolta oleviin, ja tämä voi olla sitä, että sulla on veto ja sä et koskaan harrasta seksiä vastakkaisen sukupuolen kanssa. Tai sitten voi olla se, että sä oot harrastanut seksiä samaa sukupuolta olevan kanssa. Sulla ei välttämättä ole mitään vetoa siihen, sä oot vaan ollut ehkä utelias ja kokeillut tai jotain. Eli osa hillitsee himonsa ja on kaapissa ja toiset voi kokeilla homoseksiä, vaikka olisi vaan ihan heteroita. Ja samalla jos itse näen, että jos joku harrastaa aktiivisesti ja toistuvasti seksiä samaa sukupuolta olevan kanssa, niin se on jotenkin vähän eri asia. Asian on kuitenkin asiat tartuttu aika laajakirjoisesti, eli homot on sitä ja tätä tämän tutkimuksen perusteella, mikä on itsessään kiinnostava asia, koska ainakin mä itse olisin kiinnostuneempi tutkimaan niitä homoja, joilla on niin kuin jotenkin voimakkaampi se seksuaalinen kiinnostus, ja siihen liittyisi nimenomaan se, että on toistuvasti harrastettu seksiä, koska ilman tällaista seksin harrastamista, niin sulla voi olla fantasioita, ja nämä fantasiat on vähän niin kuin sadomasokismi. Et monilla ihmisillä on vähän semmoisia sadomasokistisia fantasioita, mutta sitten jos ne niinku sidotaan sängyn tolppaan kiinni ja ne ruvetaan tekemään asioita,
niin se on niille ihan kauheata, koska se tosiasia ei vastaa sitä niiden kuvitelmaa. Eli tämä tämmöinen veto ei vielä tavallaan tarkoita, että se olisi ihan varmasti se loppuun asti viety seksuaalinen suuntautuminen. Tavallaan on semmoinen asia, mikä mun mielestä olisi huomioitava. Mikä ei tarkoita sitä, mitä moni näkee sen tarkoittavan. Eli mähän en kyseenalaista tätä tutkimusta tai sen tuloksia. Kysymys on siitä ja siitä, että millä metodilla tämä tutkimus on tehty ja mitä se tarkoittaa. Mitä siitä voidaan sanoa ja mikä muu on poliittista härpäkettä, mitä oikeutetaan silleen mutkan takaa jollain ihmeellisillä, eettisillä ja asenteellisilla vammailuilla. Ja ilman näitä asennevammailuja, niin se argumentti ei päde. Eli nämä on ihan puhtaasti metodologisia kysymyksiä ja ne on tosi tärkeitä. Ja tämä tietysti häiritsee, monille on ilmeisesti tosi tärkeää heittää yksiselitteisiä one-linereita, homot on, ja sitten sanoa, että ne ei ole tai ne on geneettisesti määräytyneitä, ja sitten ajatellaan, että no niin, meillä on tiede todistanut tämän, ja tämä antaa jonkun oikeutuksen tälle poliittiselle liikehdinnälle, mikä on tosi hämmentävää, koska miten? Ja tässä ilmapiirissä tosiaan tämmöinen metodologinen käsittely nähdään saivarteluna, joka vaikuttaa tieteen vastustamiselta. Ja monesti tässä varmasti on sekin, että jos joku tekee tällaista ideologista huttua netissä, ja sitten joku rupeaa kritisoimaan, että se sun viittaamassa tutkimus ei sano, että sä voit vetää tuollaisia johtopäätöksiä, niin ne luulee, että kysymys on siitä tutkimuksesta. Kysymys on siitä, mitä tulkintoja siitä tutkimuksesta on tehty. Ja tämä saattaa synnyttää semmoisen ajatuksen esimerkiksi, että Tuomolla on ihmeellisen sisäisesti ristiriitaiset tavat suhtautua esimerkiksi siihen, että miten sukupuolia tai lajeja määritellään biologiassa. Mikä on silleen, no ei tason ole. Ja jos sä et tajua tätä, niin se on bad for you. Tämä ongelma tavallaan alleviivaa just sen, että on tavallaan virhe edes olettaa, että evoluutiopsykologia lainaava normatiivinen kaveri internetissä on tekemässä mitään muuta kuin politiikkaa. He vastustaa feminismiä, koska he dissaa feminismiä ja he ajaa tietyn näköistä heidän mielestään rationaalista yhteiskuntajärjestystä, siis oikeasti. Halukas etuskin on, kyvykäs mahdollisesti vielä vähemmän. Ei ne ole niistä keskustelemaan koko tiedeasiasta. Et ei ole halua eikä kykyä, niin ihan turhaa edes yrittää. Ja tämä on tosi oleellinen juttu. Mähän nimittäin olin nuorempana naivin sinisilmänä ja ajattelin valistushenkisesti, että ihmiset voidaan debatoida pois maailmankuvistaan antamalla niille riittävästi tosiasioita. Ja tämän vuoksi debatoin esimerkiksi kreationismia ja intelligent designia vastaan vuosia, lähinnä niiden esittämistä argumenteista käsin. En esimerkiksi käsitellyt, minkälaisia tyyppejä ne on ihmisinä. Ja tavallaan vaan lähestyin sille, että mitä asiavirheitä ja logiikkavirheitä ne teki niissä niiden kirjoitelmissa. Tämä oli tietysti täysin turhaa, koska näillä oli aina ad hoc selityksiä, millä pelastaa nämä niiden teoriat ongelmilta. Ja se oli just sitä, kun ei se kysymys ollut tavallaan niistä argumenteista, vaan ne argumentit oli olemassa, jotta se tärkeä asia saadaan tuutattua. Ja se tärkeä asia oli suunnilleen Discovery Instituten VETS-dokumentti tai joku muu vastaava intressi. Eli siellä on niin kuin tarkoituksena pelastaa ihmisiä kristinuskon tai jotain muuta vastaavaa. Ja kun tämän tajus, niin tehoja tuli aika hyvinkin. Ja tehoja tulee nimenomaan siitä, että mä aloin kertomaan kokemuksia siitä, miten kreationistit oli mulle ihmisinä vastenmielisiä ja miten he vainos muita. Eli mä oon tehnyt pitkiä analyysiä, miten puolimatka-argumentit on ristiriitaisia, mutta ei ne tehoa, eikä ne herätä reaktiota. Mutta sitten siinä vaiheessa mä rupean kertomaan sitä tosiasiaa, että puolimatka lähti vainoamaan Erik Biancaa ja syytti tätä tuulessa temmatusti siitä, että Bianca mukaan yrittää tappaa suurimman osa ihmiskunnasta ilmanlevitteisellä ebolalla, niin johan iskee. Koska tämä keskustelu on tavallaan enemmän uskonnosta kuin tieteestä, jolloin se on tavallaan ihmisoikeus eikä tiedekysymys. Ja tämä vapaus-oikeudenmukaisuusajattelu on tässä sitten oleellisempaa, ja sen takia pitää katsoa asiaa enemmän etiikka ja tämmöinen ideologia-analyysi edellä, kuin silleen, että katsotaan, että minkä näköisiä argumentteja ne käyttää ja millä ne yrittää todistaa tätä näiden väitettä. Ja tämä on tosi mielenkiintoista, koska mähän olen tehnyt varmasti Suomen laajimpiin kuuluvan, ellen peräti ihan sen Suomen laajimman ID-argumentteja kritisoivan sivuston, joka on nimenomaan silleen, että mitä argumentteja ne on esittänyt ja mitä ne on huonoja, niin mä nykyään kuvaan ID:tä lähinnä just silleen sosiologisella otteella. Katon, minkä näköisiä ammattijakaumia taitoja niiden eliittijengissä esimerkiksi on, ja tutkin, että minkä näköistä kohtelua ne käyttää vastustajilleen, koska kysymys ei alkujaankaan ole ollut tieteestä, jolloin se argumenttianalyysiin keskittyminen oli ihan tehotonta ja turhaa.
Ja tavallaan nyt on niin kuin naivius ropissu ja ihmiset eivät ole argumenttejaan ja ideologiat ei ohjaa ihmisiä, vaan ihmiset on ideologisia olentoja. Ja sen takia sitten tosiaan on turhaa antaa vastapuolen pääfunktiolle perustaa keskustelemalla niin kuin ne olisi esittämässä jotain tiedekysymyksiä. Koska oikeasti heillä on intressejä, joiden pohjalta ne puuhaa politiikassa. Ja nämä poliittiset ideologiat, mitä nämä haluaa ajaa tätä kautta, on aika surullisia. Että siellä halutaan vastustaa niin kuin aviottojäämistä ja runkkaamista ja homoja ja ihan kaikkea. Se on hyvin hämmentävää, mitä nyt puolimattaalta löytyy vastustuslistoilla. Itse näenkin, että on aika selvää, että esimerkiksi kelpoisuusasteet ja käytös on jotain, jossa esimerkiksi miehen seksuaalinen tuijottelu voidaan osoittaa, että siinä on heritabiliteettia mukana, että siinä on kelpoisuusaste. Eli siinä on biologinen komponentti, joka sitten samanaikaisesti voi olla semmoinen, että jos on semmoinen kulttuuri, missä on semmoinen pukeutumiskulttuuri, missä tissit paistaa usein, niin se ei sitten johda yhtä tiukkaan tuijottamiseen. Ja sitten jos me ollaan semmoisessa yhteiskunnassa, jossa me päätetään, että me halutaan pukeutua silleen peittävästi, niin se viesti voi silti olla se, että ei tämä tarkoita sitä, että pojat on poikia, antaa äijän tuijottaa, vaan se voi olla viesti, että naiset kenties myös osittain biologisesti, ehkä kulttuurinsa siveysopetuksellisista syistä, pitää tällaista tuijotusta vastenmielisenä ja kiusallisena ja kokevat sen uhkaavana. On tavallaan kannattavaa vähän miettiä, että mihin se mies ne silmänsä tunkee. Ja kun hän tietää, että silmät tuppaa vaeltaa tisseihin, niin hän kuitenkin pystyy hallitsemaan niitä sen verran, että hän rupeaa katselemaan vaikka seiniä. Eli tulee tästä hissikäytöstä, missä ihmiset menee suljettuun tilaan, missä ollaan liian lähellä toista. Että jos tämmöinen personal space is not good enough, niin sitä ruvetaan tuijottelemaan seiniä tai jotain muuta just sen takia, että ihmisillä on niitä biologisia impulsseja käsitellä toisia ihmisiä, niin liittyy muun muassa etäisyys. Eli se on vähän samanlainen juttu. Ja tämä on kiinnostava, koska voidaan tavallaan huomata, että jos meillä on joku feministi, joka innostuu siitä, että hän haluaa vastustaa rasismia, ja sitten hän löytää, että ihmisillä on vähän taipumusta sortua tällaisiin rasistisiin impulseihin, ja että tässä on kenties joku geneettinen komponenttikin, niin se on tosiaan heille tosi tärkeä havainto, koska se tavallaan on liitettävissä siihen, että miten me käsitellään näitä käytännön ongelmia. Eli tämä biologinen komponentti voi tehdä ymmärrettäväksi sen asian, mutta se ei tarkoita, että se on oikeutettua. Ja tämä hyppy siitä selittää jonkin elementin ja se, että se on oikein tehdä hyppy, on tavallaan se käsittelyero, mikä on se relevantein juttu tavallaan, mistä tässä keskustellaan ja ollaan jopa erimielisiä. Ja tämä tavallaan peittyy just siinä, että ei tajuta, että se vastapuoli kenties käsitteleekin tosiasioita ihan oikein, sä vaan luulet, että se käsittelee niitä väärin. Ja voisinpa heittää tähän semmoisenkin, että itse asiassa tätä samaa strategiaa löytyy muualtakin. Esimerkiksi kun mä oon käsitellyt aikaisemmin semmoisia tutkimuksia, joissa on löydetty geneettisiä komponentteja homouteen, niin tätä heritabiliteettiluonnetta on käsitelty yleensä aika kiinnostavasti. Ja kiinnostavaa kyllä tämäkin on ollut semmoinen, että tässä on paistanut tämmöinen hyvin jännitteinen ja hyvin ristiriitaiselta vaistuva tapa. Eli jos meillä on jokin asia, millä on periytyvyysaste, niin se voi jossain käytöspiirteessä olla semmoinen, että pojat on poikia, ja se voi olla oikeutus vaikka sen takia, että on oikein laittaa miehet armeijaan, koska tilastollisesti miehet on useammin tällaisia. Siinä on geneettinen komponentti. Mutta jos meillä on yhtä voimakas komponentti homoseksuaalisuuteen tai johonkin muuhun käytöspiirteeseen, niin siinä vaiheessa se suhde on ollut semmoinen, että koska se ei ole 100% geneettinen, niin se homojen eheytys voi silti olla ok juttu, ja se ei olekaan luonnollinen juttu. Eli se heritabiliteetti on sama, mutta se reaktio on eri tapa. Ja siinä on tavallaan just se, että kysymys ei ole pelkästään tieteestä, vaan kysymys on nimenomaan siitä, että mukana on myös tämmöisiä arvovalintoja ja niihin liittyviä normatiivisia kannanottoja. Ja kun sulla on se sama heritabiliteetti ja sä yhdistät ne näihin eri taustoihin, niin sä voit ymmärtää, että minkä takia ne käsittelee näitä asioita asialla A ja näitä asioita asialla B. Kyseessä ei ole sisäinen ristiriita, vaan se, että heillä on konsistentti suhtautuminen asiaan. Ja se vaan on silleen, että ne on eettisesti ja merkittävästi erilaisissa lokeroissa. Niiden välissä on eettinen ja maailmankuvallinen epäanalogia. Tämä ei olekaan enää sisäinen ristiriita, vaan tämä on jännite. Tosiaan sen takia voi olla silleen, että me voitaisiin aivan täysin kuvitella, että on joku ominaisuus, jolla on täsmälleen sama heritabiliteetti kuin homoudella, ja silti
toinen on silleen, että siitä tulee näin kannattaa tehdä, koska tämä on luonnollista, ja toinen sitten on sitä, että no, me voidaan silti eheyttää niitä, koska me pidetään tätä homoseksuaalisuutta ongelmana, jota me halutaan ratkaista, ja se, että se kelpoisuusaste on kelpoisuusaste, tarkoittaa, että edes yksi niistä sitten eheytyy, ja se on tavallaan se tavoite, mitä tässä haetaan. Tämä sitten tosiaan on jokin, joka tavallaan selittää, että miten tämä on jännite, mutta ei ristiriita. Ja tätä samaa löytyy varmasti myös feminististäkin, eli feminismistäkin, eli kaikki ristiriidat, jotka näyttää ristiriidalta, ei välttämättä ole ristiriitoja, vaan jännitteitä. Toki tämä ei tarkoita sitä, että eräitä elämän historiani ärsyttävimpiä keskusteluja ei ole ollut se, kun mä yritin lähinnä kuvata yhtä evolutiivista käytöstutkimusta, joka oli tehty eläimillä. Ja se käsitteli semmoista teemaa, jonka tekninen termi on seksuaalinen antagonia. Ja tässä yhteydessä, tässä tutkimuksessa, käsiteltiin lähinnä sitä, että koska esimerkiksi sukupuoli, se kromosomi, mikä ihmisellä on se SRY, niin käynnistää ja sammuttaa eri geenijuttuja, niin se mahdollistaa sukupuolten erilaistumisen, jolloin on niin kuin mahdollista, että uros voi ohjata kalsiumia sarvien kasvattamiseen, ja naaras sitten ei kohdistakaan sitä kalsiumia sarvien kasvattamiseen, vaan se sama kalsiumsysteemi menee sitten imetysjärjestelmään sillä samalla kalkilla tavallaan, joka on just se, että kun sä et kasvata niitä sarvia, niin sä voit tavallaan pukata sitä maitoa, ja sitten toisaalta kun se maito kuluttaa sitä kalsiumia, ja sä oot uros ja sä et eritä sitä maitoa, niin sä voit tavallaan sitä kalsiumia sitten pukata vaikka sarviin vähän niin kuin helpommin. Ja tämä mahdollistaa sukupuolten erilaistumisen. Ja tätä vaan kutsutaan seksuaaliseksi antagoniaksi sen takia, että esimerkiksi on silleen, että esimerkiksi ihmisillä on kaksi X-kromosomia, jos ne on naisia. Jos ne on miehiä, niillä on yksi X-kromosomi ja yksi Y-kromosomi, mikä tarkoittaa sitä, että X-kromosomi on vallitseva. Ja tämä tarkoittaa sitä, että jos sulla on jokin semmoinen asia, joka vähän niin kuin dumppaa sitä Y-kromosomia nurkkaa, niin se voi sen tehdä, koska se X-kromosomi on useammin naisissa kuin miehissä, koska niin. Ja tämä on semmoinen ihan tilastollinen juttu, johon liittyy semmoisia kelpoisuuslaskelmia, jotka on kiehtovia. Mutta tämä ei ollut näille ihmisille tosiaan mikään biologinen juttu, vaan ne alkoi käsittelemään tätä silleen, että onko mun motiivini jotenkin lietsoa sukupuolten välistä konfliktia miesten ja naisten kesken. Ja tämä oli tosi ahdistavaa, koska se oli lähinnä kiinnostavaa tutkimusta just siitä, että miten kärpäset lisääntyy. Mä en ikinä päässyt keskustelemaan siitä kärpästen lisääntymisestä, kun mun piti koko ajan puolustautua, että ei, minä en ole haluamassa ajatella, että naiset ja miehet sotii keskenään. Mutta kyllä toki on selvää, että jos ihmisillä on niin kun X-kromosomissa tämmöisiä ominaisuuksia, niin ne yleistyy, vaikka ne haittaa sitä Y-kromosomia ja sitä on haittaa miehille, koska se on X-kromosomi on paljon useammin naisissa period. Ja tosiaan palautan siinä alkuun mainitsemaani asiaan myöskin siinä mielessä, että koska me nyt on puhunut paljon kaikesta muusta, niin joku voi sitten ajatella, että feminismissä ei koskaan olisi ristiriitoja, mutta ei, niin kuin siellä alussa mainitsin, kyllä niitäkin löytyy. Ja aina löytyy niitä feministejä, joille naturalismi on kauheutta, vaan sen takia, että se on naturalismia, ja heille kritiikin korvikkeeksi kelpaa argumentaation sijaan se, että he sanovat taikasanan reduktiivinen. Jokin asia on paha, koska se on reduktiivinen, joka on sitten sama kuin väärä, ja he ei jaksa kertoa, että miksi. Ymmärrän toki tunteen osittain, koska mullakin on monesti ongelmana se, että jo käsittelee ominaisuuksia essentiaalisesti. Esimerkiksi sukupuolen kohdalla minä en ole kiistämässä sukupuoleen liittyvää biologiaa, vaan sitä, että sitä käsitellään monesti niin kuin se mukamas olisi essentiaalinen ja dikotominen, mitä se ei havaintojen varrella ole. Ja tässä yhteydessä tosiaan en hyväksy tätä tällaista luonnonoikku-konseptia, koska ne luonnonoikut on olemassa. Ja jos me puhutaan havainnoista, niin me katsotaan, mikä on olemassa, eikä sitä, että voidaanko me luokitella se johonkin vammaisdiskurssiin, koska se on normatiivista, se sisältää arvoja, ei se ole kiinnostava. En tässä yhteydessä jaksa vaan aina toistaa sitä, miten kysymys on metodinen kysymys, jossa ei ole kysymys väärästä ideologiasta, vaan siitä, että tilastollisia ominaisuuksia, kuten heritabiliteettia, monesti käsitellään semmoisilla idioottimaisilla tavoilla, jossa keskiarvosta tulee jakaumankin korvike.